Terve! Terveisiä täältä Pekkalan mäeltä Kintaudelta, eli huomenna alkaa koulu ja tässä näytän tämän tien kunnon, eli tämä on tämä tieosuus, mikä menee tämän suon halki. Tässä on liikennemerkit, että vain pyörä- ja kävelyliikenne tästä olisi sallittu, mutta tätä käytetään nyt sitten myös jonkunlaisena huoltotienä todennäköisesti. Eli tässä on traktorijäljet ja sitten kulkee tommonen ehkä joku nuppiauto tai vastaava, sitten tommonen vähän isompi painunut renkaan jälki. Eli kovin on vetistä ja heikkokuntoisen näköistä tämä tie, mistä nyt sitten koululaisten olisi tarkoitus mennä polkupyörillä ja osa kävellen tonne kouluun. Ja tässä lähestytään kohta tuota kohtaa, mistä alkaa sitten tämä ratapölkyistä aikoinaan tehty tämä sillan tapainen. Eli nämä ratapölkyt ei ole kestänyt nyt sitten tänä keväänä ja kesänä sitä liikennettä, mikä tässä on ollut. Eli tästä on mennyt telakone, joka on ilmeisesti, onko se sitten Elenian jotain heidän työhön liittyvää. Eli nämä on aika selvät tapaukset, nämä puut, ja sitten lisäksi ne on painunut ihan reilusti tonne suon sisään. Eli nämä oli ennen tästä suosta selkeästi koholla. Eli nämä puut oli kuivana. Nyt ne makaa tuolla vedessä, märässä. Ja lisäksi tähän on tullut todella isoja reikiä. Eli tää on sanotaan 2 nyrkin leveyttä tää ihan tää tyhjä pudotus tässä. Ja tästä tosiaan kun pyörällä menee, niin se pyörän rengas uppoo tuohon reikään kyllä ihan heittämällä. Ja se on vaan sitten ajan kysymystä, koska tässä joku koululainen kaatuu. Lisäksi täällä on tosi huonoon kuntoon mennyt osa näistä puista, eli täällä telakoneen rikko tuossa kesän aikana. Ja tosiaan tossakin on uponnut tommonen sanoisin, että 5 minun nyrkkiä. Niin sellainen kohta tuossa on ihan uponnut tonne sisään. Ja tosiaan niin kuin näkyy, niin hyvin on reikäinen tää nykyinen pontto, tai näistä VR-ratapölkystä tehty sillan tapainen tai sillan korvike. Mä kävelen tän nyt nopeasti tänne loppuun, eli tässä on vielä tavallaan jatkuu tää ratapölkkyosuus ja tää on ihan tämmöstä vetistä kuramössöä tämä tienpinta tällä kohdalla. Ja tässä vielä on tää viimeinen kohta, mihinkä tää nyt sit käytännössä loppuukin tää ratapölkkyosuus. Ja tästä sitten jatkuu tuo tie tuonne, eli siellä taitaa tulla Kailamaan tie sitten. Ja tässä on tää ympärysoja näkyy tuosta. Eli tuo suonpinta tuossa reunalla. Ja tässä vielä tää kokoinen. Eli tämän näköinen tienpätkä on nyt kyseessä. Ja mä oon Tiina Rintamäki ja oon vanhempainyhdistyksen puheenjohtaja. Tästä mäeltä nämä naapurit on esittänyt tämän huolensa, eli että naapuri jopa puhuu, että koulukyyti pitäisi järjestää lapsille, jos ei tätä saada asianmukaiseen kuntoon tätä tietä, että lasten on turvallista ajaa pyörällä kouluun. Eipä muuta.